No morjens vaan teille kaikille, tervetuloa jälleen Jokioks Cast Complete Minecraft Serverin pariin! Terveisin, Kaselius myös. Niin. Su! Okei, saa sut muusenkin. Sulla on muuten pitkä koura. Oh. Emmetin kirkkokouria perhan. Haluatko vähän maistaa mun multaista palloa? Haluatko haistaa tätä tulitappoa saa? Jee, kiitoksia, nyt mä oon sammakko. Quack, quack. Quack, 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 quack. Tuo voi muuten kuolla. Quack, quack. Okei. Hei, me haluaisin alkaa sisustelemaan tätä meikäläisen manalassa. Mikä hitto se on? Rakennus. Manalassa shiusha shaipaa. Eikö sitä manalassa rakennusta, mikä on täällä? Näin. Hei, hetken taas sun talo. Hii. Näin, tätä voisi alkaa sisustelemaan. Mitäs mieltä oot? What do you think, mister? Kaselius. Yes. Pystyisit sä hommaamaan tänne puuta, jos mä laajennan tätä? Mitä mieltä oot? Joo, voi. Onko sulla, sulhan on se kaivamistaika, eikö? Oh. Noniin. Siellä siis täällä voi tosi nopea kata puita alas, et sun niinku tää toimii ihan normi puihinkin. Eli, joo. Katot vaan puuta ja right clickkaa, niin se niinku instana tuhoutuu. Se on varmaan paljon parempi kuin tuo mikä akse. On, paljon parempi. Joo, mä menkin hakkaamaan. Joo, mikä se tämä paikka täällä on? Ei vissi mikään. Okei, no mä laajennan tätä taloa. No niin, nyt kun Kaselius häipyy täältä, me voimme... Mitä me voidaan? Me voimme jatkaa rakentamista. Mä mietin, että... Me voitaisiin tehdä tänne manalaisen tunnelin. Me voitaisiin sisusta tätä tosiaan sille, että... Olisi joku puu tai joku vastaava sellainen seinä. Olisi seinä tai lattiat, katot, jostakin. Olisi kaikki tehty jostakin yhdestä materiaalista. Mielellään puusta tai jostakin hienosta materiaalista. Niin kuten huomaat, tämä ei ole mikään parhaimman näköinen silmälle tällä hetkellä, mikä tässä näkyy. Mutta joo. Ja sitten mä mietin, että tänne voisi tehdä sellaisen uuden kaivoksen, koska kaikille tuntuu olevan nyt kaivossa, se yksi kaivos on niin kaukana. Niin tehdään suoraan tänne ihan sellainen ihan oma kaivos, josta me voimme käydä mainaamassa, mitä me halutaan. Ihan mitä me halutaan, ehkä jopa tiimantia, ehkä. Tässä muuten mainitunut tehdä, eli tässä on tosiaan tämä kaivos, jota me jatkamme, koska olemme kinkkuja. Y on 4-2. Muistaakseni se yhän piti olla tämä... Ai että kun mä tykkään unohdella näitä asioita. Yyn piti olla toi... Hei, moro. Yyn piti olla toi... Nyt vielä kun saa sitä lausinkin loppuisikin, olisi. Yyn piti olla tuo 11. Joo, tällä seuraavalla se oli varmaan 11, mikä olisi ihan jees. Hei, Vintti on morea, tervetuloa. Tervetuloa messiin. Kiitoksia tästä kaunista lahjoituksesta, joka itse asiassa on erittäin kaunista arvoista, koska te olette meikäläisen pihvin mauste. Just näin. Nyt vaan hakataan tätä hiirinappia ja päästään joskus sinne. Miten me nähdään valoa? Okei, hieno, me ollaan öljyshakea. Hulla pulla, lulla pulla, hulla pulla. Se oli meikäläisen versio Heimutanssista. Ja eli me löytti öljyä. Yes! Nyt kun me voitais tää öljy ottaa talteen, niin me oltais öljyshakeista seikeimpiä. Olemme shakeen öljyshakeja. Aivan, koska logiikka on edelleenkin niin vahva näissä mun jutuissa. Joo, kuinkahan... What? Tai joku tunneli näyttävästi. En nyt kyllä muista kautta tiedä, kenen tunneli tää on. Kuka on rakentanut näin hieno tunneli meikäläisen ryöstettäväksi? Jaa, tää on se Kaseliuksen tunneli, se... Missä me silloin veettiin ne putket sinne toisen tunneliin. Tunneli sisässä. What is this tunnelception? Ja tää on muuten. Manganese. Otetaanpa japanilaista mangaa. Manganeesea tältä talteen. Tervetuloa, arvon manga, herrat. Eikö se onkin rautaan? Tu silti. Minä otan kaikki käy. Pienet tai isot autot, eikö veneet? Kaikki käy. Terveisin Masa Mainio. Mulle meke. Masa Mainio nimi oikeasti on ruotsiksi. Mulle meke. No ruotsalaiset nimet kuulostaa aina niin erikoisilta. Vaan että haluaisi öljyä tulee niin paljon, että se oikein haluaa meikäläisen taskuihin. No pahoittelut öljy tällä kertaa, mä en otan sua nyt mukaan. Lisäämme siitä, noin. Mikä on meidän Y? Y on 26. Olemme melkein perillä, nyt hakataan! Hei, älä noin paljon. Jätkä, se on epäsymmetrinen, et sä noin voi tehdä. Sun pitää ottaa oikein tasaisesti tästä. Näin, oikein hienosti kuin sipunisiivu. Näin, sieltä tuolta pikku pätkä täältä, noin. Okei, kuinka, missä me ollaan? Y on 20. Eli meidän pitää tätä öljyshake-landia läpi mennä. No, meillä on cobblestone, joten me voidaan blokata tää. Äläpä tuu tänne! Äläpä tuu! Hei! Älä tuu tänne! Hus pois! Hus! Älä tuu tänne! Hus pois! Nyt se koko ajan laajenee! Mitä mun pitää tehdä, että... Halo! Perhana! Mitä siellä on? Mä yritän kaivaa, niin öljy haluaa tulla mun taskuihin.
Nyt hus pois! No öljyshake. Mä oon niin öljyshake, että öljykin tulee mun luokse. Hui perhana! Mitä hemmettiä se sinä haluat siitä perhana zombi? Pihanen zombi, my ass. Minä oon kuule pihanen. Mulla on sen verran puuta, että saadaan Ikea pystyy. Saadaan Ikea pystyy, no niin. Niin. Mä mietin, että puuta voitais aluksi käyttää siihen, että sisustetta se tarvitaan niinkö tehdä seinät ja katot ja kaikki jännät. Joo. Siitä. Niin mikä tässä Y on 14, okei. Okay. Missä se meikäläisen portaikko on? Oh god, mä onnistun nyt jo hukkaamaan sen portaikon. Hetkinen. Tuu tähän, missä mä oon. Sä äskettä hyppäsit. Hetkinen. Aivan, aah, se on siinä, joo. Oota, älä tuu vielä, mä äkkiä rakenna. Älä, ei, melkein, noin. Sitten tuosta, näin. Katsokaa, pikkuhiljaa edistyy. Pikkuhiljaa, lähden, mene siihen. Perhana, noin, pikkuhiljaa sitten siitä näin. Me ollaan melkein perillä. Älä tuu laava, huhsoi öljyä. Öljyä, huhsoi öljyä. Ai, hei, mitä se, mitä? Mistä tää öljy tuli? Tota katosta. Perhana öljyä, siis mä tiedän, että enää haluat tehdä musta öljyshakeen, mutta nyt jotain rajaa siihen öljyyn. Ehkä mä joku päivä tuun kaivamaan sut sieltä pois ja rikastun Minecraft-rahalla, koska öljy on varmaan tässäkin erittäin arvotonta, koska sitä löytyy niin joka paikasta. Jep. No joo, Minecraft-öljy, taas siis tällä seuraavalla ainakin öljy tuntuu olevan aika yleistä. Meinaa ihan melkein joka paikassa, missä mä käytän tätä öljyä. Ja timuja. Ja timantteja, meidän normi Minecraft. Timantti, mä annan sulle mun vaseman kiveksen, jos sä annat mulle yhden timantti. Täällä. Aa, taas timanttia, no. Saat 10 timanttia, jos annat mulle 5 cobblestonea tyyli. Jep. Noniin. Heillä nyt, miksi täällä kaikki nämä nestet pitää? Miksi täällä nämä nestet? Täällä varmaan laavaa lähistöllä, kun tulee obsidiani. Joo. Miksi nämä nestet yrittää tunkeutua tänne? Mä yritän nyt mainata. Hei, yö 11, noniin. Olemme perillä. Olette saavuttaneet määränpäänne. Mitä voisi tehdä? Magneettikäynti. Kyllä, voitais tehdä tänne tota Mining Turtle pistäänkin näille mai. Mitä mieltä oot? Jep, ja sitten mä voisin itekin tehdä jonkun tunneli, että mistä mä voin tulla tänne. Joo, katsotaanpas mitä sitä Mining Turtle halusi. Mining tai Turtle... tännehän periaatteessa pääsee sitä mun rakennuksesta. Jep, aika hän joo. Pääsee. Lähdetäänkö tota tekemään Mining Turtle, mitä mieltä oot? Joo, tai voihan me käyttää niitä vanhoja. No periaatteessa voidaan, mutta kun meillä on näitä materiaaleja niin paljon, niin meitä ei haittaa, meitä ei kiinnosta. Hei, oot. Ei. No. Maailman loppu. Tää on epäsymmetrinen kohta. Meidän pitää korjata tämä. Mene! Sitten sieltä tulee ne öljyseikkiä öljyt. Nyt öljy, jumalauta! Mä suutun kohta, nyt! Nyt, perkele, mä yritin blokata sitä. Okei, mä tajan edes hukkua öljyä. Se on muuten varmaan, kuinka todennäköistä sekin, että sä oikeesti hukkusit öljyä. Siis ihan oikeesti, kun kuvittelet, että porukka haluaa öljyä, niin täällä porukka hukkuu öljyyn. sä pysyt siinä noin, et leviä enää, ole kiltti öljy, shake, kappale, palanen, äläkä leviä. Hei, creeper, jos onkin. Älä perhana anna sen tulla tänne. Mä vaan kuulin sen äänen. Ootas hetki. Sain mä blokattua. Roska gravelia. Sain mä blokattua sen öljy lähtee. En ilmeisesti, koska mä näen sut. Et saanu. Mistä hitosta toi tulee tänne? Nyt... Mä blokkasit sut sinne. Nyt perhana sä öljy pysyt siellä, älä tule tänne. Sitä tulee joka rööristä. Joka hemmetin rööristä tulee tätä perhana öljyä. Oi perkelee. Tää öljy ei vissi oikein tajuta, että me ei nyt haluta sitä tänne. Ei. Nyt perhana, hus pois! Nyt mä öljy saakeli. Mä löysin vuotovanan, mä löysin reiän, missä sitä tulee. Nyt se reikan kiinni. Pysykin kiinni, perhana. Näin. Täällä sitä tulee kun jo vaan lissä. Etkö sä öljy tajua, että kiinni? Mitä nää öljy haluat? Alko sä tämän pumppaus pois sitä? Nyt sä et tuu enää tänne. Noniin, done, we are done. Ei enempää öljyä. Kiitos. Yes. Ai mä kärenää. Mitä ihmettä, se ei poista tästä yhtä. Oi jumalauta. Nyt mä blok... Noniin, nyt pitäis poistua. Nyt et tuu takas! Sitä tulee täältä, perhana. Jumalauta! Tää turhautuneisuuden määrä on niin suuri. Älä et! Sitä tulee? Sitä tulee ja tulee. Mistä? Nyt se loppu. Yes. Me olemme onnistuneet meidän... Älä tuota sitä öljyä lisää! No more öljy, please! Pysy sinä öljy, et tuu tänne. Etkö sinä öljy tajua?
Me tehdään susta ehkä pihvit ja käytetään ruoan leipomiseen, mutta ei enempää. Miltähän öljypihvit maistos? Olko maista? Lähetäänkö tekee? Joskus kokeilla. Meille vai teille? No. No niin, nyt alkaa olemaan jo hienon näköistä puuhaa. Eli tuohon vielä, ei tuohon, ei, no. Tähän, no niin kato. Voisi tehdä kunnon portaakin jossakin vaiheessa. Joo. Ei tarvi hyppiä. Ei tarvi hyppiä kuin maniac. No niin, hei kato, me laitetaan jo täällä oikeassa paikassakin. Vielä tähän yksi porras, näin. Ei, täältäkin tulee öljyseikkiä öljyt. Mitä nää? Öljyseikit jotain... Okei, mulla tippui johto. Öljyseikit jotain rajaa siihen teidän hihulointiin. Pitäisikö meidän palvo öljyjumalaa silleen? Hololololololol öljyä. Sitten kun mä blokkasin tuo öljy, niin tuolta tulee vettä. Mikä hemmetti näillä nesteillä on? Mä voin vaan kuvitella, mihin se vesi menee, kun nää veät sun vessanpönttössä. Siinä meikään mainaamassa täällä ahkerassa jotakin rautaa tai jotakin yhtäkkiä, että mitä on tää keltainen litku? Mun tunneli täytyy! Evakuoikaa äkkiä! Joo, tuolla on laava. Joo. Ja sitten tää vesi vie just sinne, mä en pääse virtaan vasta. Eikö sulla jetpackia? Ei täällä oikein jetpackille lennä, että... Älä pääse sitä öljyä tänne tulemaan, tehdään tähän selvä tiesulku. Väistä. Näin. Näin. Ja selvä tiesulku, että öljyä lähde leviämään tännekin, eli... Kai sit... No niin, mä saatan öljy... Missä se tunneli on, mitä mä mainasin, tai yritin... Siis se Mining-Turtlen paikka. Mikä? Se Mining-Turtlen... Onko tää se Mining-Turtlen paikka, mitä mä aikoin tehdä? Kait. Joo. Okei, lähdetään hakemaan materiaaleja tältä yllältä. Hetkinen, tehdäänpä näin samalla, että kun me mennään ylöspäin, niin yritetään tuhota tästä yllältä näitä. Tai itse asiassa, jos mä tuhoan, niin... Että pystyttäisiin lentämään nopeampaa. Sitten tulee laavaa sieltä. Se olisi aikamoinen plot twist. Näin. Mitä? Mä en päässyt ylös alta. Perhana! Hetki, tähän pitää muuten heittää tällainen... Ei tollasta, vaan tällä... Ei tollastakka! Vain tällainen! No niin, oot sä nyt ylpeä peli, tyytyväinen. Ja sitten tuosta rikki toi blog. Älä tuu teille, kiitos. Ja sitten vielä ploinks! No niin, nyt me nähdään. Bauksiitti ja siitä saa alumiinia. Alumiinia? Niin. Voiko saada jotain pullopanttia? jos me tehdään pyörätä siellä purkkeja alumiinissa, niin saamme panttia. En mä tiedä. Tota noin, eli puuta löytyy sinulta kyllä, arvon herras, väki, mies. Heitän tästä. Joo. Se on vähän eri puita, Matti. Joo, itse mulla... Spruce woodia on vähän vähemmän. Joo, thank you, mista. Hetken, nuo tulee talteen, niin tulee tuokin. Sinne. Ei, sinä et mene sinne. Huh. Täältä tätä pirtsiä. Näin, kiitoksia arvon herra. Minä arvostasin nää sinun iso panos. Joo, mitäs muuta? No, me voitais ensinnäkin sisustaa tää, että taas vähän järkevämmän, hienomman näköinen. Eli tehdään tällainen hieno seinäkatto, minä tiedän. Noin. Sitten tän näin. Tää niinku, tiedätkö, sellainen näyttää sellaiselta ihan oikealta talon, sellaiselta jonkinnäköiseltä kerrokselta vastaavalta. Vähän niinku sillä mun kellarissa. Niin, ei oo sellainen hirveen ruma stone-paikka, mikä tää nyt onkaan. Jos mä heitän sulle puuta, niin teet sä vaikka tämän toisen puoliskon ja mä teen toisen. Joo. Vai onko sulla itellä puuta? Ihan pikkasen, heitä vaan. Aa joo, mulla näkyy, mulla onneksi kaksi. Eli teet sä vaikka tätä vasenta puolta ja mä teen oikeeta. Sait sä sen puu? Joo. Ei. Näin. Laajennus alkakoon. Itse asiassa tää ei ole laajentamista, mutta sisustus alkakoon. Suomalainen sisu se on, mikä pitää miehen syömässä niitä sisupastilleja. Mikäpä muukaan? Siikkivaihe taas päälle. Mitä? Ei mulla poskia. Oot sä poski? Mitä? Oot sä poski? En. Tiesitkö, että mä just luin uutisista, että Akuankka ennusti Cheekin stadion keikan joku 20 vuotta sitten, tai parikymmentä vuotta sitten. Miten? Siinä oli joku poskiartisti, joka esiintyi siellä stadionilla. Mitä ihme? Siellä oli artisti, jonka nimi oli Poski. Kunnon ennustukset. Kyllä, kunnon ennustukset, perhana Akuankka. Vielä kun Akuankka alkaisi ennustaa lottonumeroita, niin voisi olla aika hyvä juttu. Tosin ne lottoennustukset varmaan pätisi jonkun parinkymmenen vuoden päähän, että pitää olla numerot aika kauan tallessa. Jep.
Tässä mutta kuvittelen, minkälainen plot twisti se olisi, jos se niin olisi joku Akuan kanssa, se joku Aku vaikka menee lottoamaan ja sitten se niin voittaa pääpotin ja se ne numerot on joskus totta. Sille. Olisi kyllä aikamoista tuuri. Olisi aikamoista. Mitä te poltatte? Ei, vaan mitä koneita te käytätte Akuankan tekijät? Antakaa minullekin tällainen kone. Mitä? What is your drug? Drug? Miksi se pitäisi olla huume? Ei sen tarvitse olla huume, se voi olla vaikka huijausta. Miksi se pitäisi olla huijausta? Se voisi olla vaikka huume. Miksi se pitäisi olla huume? Se voisi olla vaikka huijausta. Taas menee jutut vähän sekommaksi. Taas menee jutut sillä siihen syvän arkipäivän filosofioinnin puoleen. Jep. Miksi yksi järki riittää, jos voit käyttää kahta? Siinä on syvällinen kysymys, jota voit alkaa miettimään. Glyffin logiikka. Se on erittäin aukoton ja vahva. Oh. Koska logiikka on... Hei, sinä et mene siihen, tämä ei ole looginen paikka sulle. Noin. Kato, alkaa näyttää jo rumalta puuhöskältä. Enää puuttuu valkoinen puu. Riittääkö mulla nää lankut? Ei, mulla loppu lankut kesken. Jos sä jatkat tätä, niin mä käyn sen hakkelissa. Juu. Olo, sing chong! Näin. Ja olemme taas täällä. Ja nyt sinä tut mukka, sinä tut mukka, sinä tut mukka, sinä tut mukka, sinä tut mukkaan. Kiitoksia. Onko tällä yö? On. No, tuskin se meitä haittaa. Kohta katsottiin 3 minuutin päästä. Glyffi, eikö Mylari has died? Koska mä tuppaan kuolemaan tässä pelissä ihan liian helposti. Joo, täällä nyt se on puut. Aha, tässä on samaa puut. Se on mut aika... Mikä hitto tämä on? Ante, mikä? What the hell is this? Okei, okay. Kaselius, kuulutko mua? Mä oletan, että mä olin kaukana, mutta... Huhhuh. Tää taitaa olla itseasiassa Kaseliuksen talo, nyt kun mä mietin. Kaselius jotakin puun, se on rakentunut metsätalon. Joo, tää taitaa olla Kaseliuksen talo. Näyttää vaan niin modernilta, silleen minä en tiedä. Harvemmin nähnyt tuollaisia taloja Minecraftissa. Joo, mikä hitto pikkutsompi siellä on? Sä et saa mua kiinni, mulla on massa lentää, sä et osaa lentää. Meillä on se pikkuinen ero tässä meidän voimissa. Olen supermies, jolla on lentävä jetpack. Minä voin lentää pierun voimalla. Voitko sinä? Todennäköisesti et, joten hihiho. Ei! Ai? Mitä sä sinä tulet siihen? Etkös... Etpä pääse tän... Okei, sä pääset tänne. Nyt sä saat turpaa. No niin, katso, se sai turpaa siitä aika pahasti. Mikäs hukkia. No hei, hieno hattu sulla, arvon zombimies. XRGFON. Mitä nimi? Mikä nimi on RXFON? Mikä tuo nimi olikaan? Minä ei tietä tämä asia. Tietääkö sinä? Ei, minä ei tiedä. No se voi olla tietämätön juttu. Aivan. Okei, okay. Joo, selvä. Ymmärrän täysin, Glyffi, mitä yrität sanoa. Sinun kielesi on aukotonta ja saan täysin selvää kaikesta. Näin vastauksena itselleni. Joo, otetaan puuta tästä talteen. Täällä on niin mukavat ja kaunit puuoksan, että niissä saadaan tällaiset hienot tukkirekka ja kasat talteen taskuumme. Puuta, kyllä. Just näin. Noniin. Olemme... Älä pikää hemmetit! Ota, syö! Nom, sä haluaisit leipää! Nom, siinä leipää! Nom, mutasta leipää! Noniin, oot sä nyt tyytyväinen? Toivottavasti oot. Mut joo, eli meillä on nyt puuta monta, 3 stäkkiä. Mitä hittota? Okei, se on valkoista puuta, nice. Meillä on oakwoodia ainakin 3 stäkkiä nyt, että eiköhän sillä luulisi jotakin saava aikaiseksi. Jos se ei saa, niin huhhuh. Sitten on jo jokin pielessä, kyllä. Käyvis katsomaan, kun Kaselius saanut mitään edistystä aikaiseksi täällä hienossa talossa. No niin, Kaselius, moi, päi. Moro. Sait sä rakennettua mitään? Joo, mä laittoin ne puukappalat sinne. Jees, hoo, lol. Mennään nopea kattoon. Okei, mä voin itse asiassa itse jatkaa tätä toista laajentamista. Tätä. Joo. Mä kävin hakemaan tätä puuta lisää, niin nyt pitäisi riittää, että saa ainakin lattia tehtyä. Tehdäänkö se eri värisestä? Vai? Kannattaisiko se tehdä eri värisestä? Ainakin se näyttäisi paremmalta ainakin omasta mielestä. No joo, tehdään sille. Mulla on 1 stack tätä valkoista puuta, niin ei välttämättä riitä, katsotaan. Mulla on 20. Stackia. Eikö, kipaletta. Jaa, ois ollut stäkkenä, niin ois ollut wuhuu! Ois ollut kyllä aika paljon. Se ois ollut ihan mukavasti. Yhtä paljon kuin meikäläisillä kuolemia. Lööööööö, koska... Get it 20x64, lölölöl! Koska logiikka on edelleenkin vahvo minun jutuissani. Sinut uskoen, niin se ei ole mikään mahdottomuus. Se ei kuule mahdottomuus, se on arkipäivä. Mä vein sun paikat, hihi.
jätkä tekee ahkeraa työtä ja mainaa näitä blokkeja, niin meikä vaan pistää omaa tilalle. Törkeä. No niin, kato, nyt tää näyttää siltä, että me oltais jossakin perhana vankilassa melkeinpä. Oikein tällainen perhana kivikova. Ihan kirjaimellisesti kivikovaa penkki. Ehkä tuo lattia niitten alta pitäis myös laittaa. Katotaas. No joo, se voisi olla ihan hyvä idea. Ai. Ai, kävi kipeä. Noin. Ei, ootas. Elä blokkaa mua. Sä et täältä pois päässä, suotan. No ei. Tus. Räjäätä sun talon kappaleeksi. Mitä on se terroristi? Hulululululul. Kyllä. Perhana. Tutsa tän, hä? Tutsa haasta, hä? Creeper. Tutsa koittaa, hä? Tutsa koittaa, hä? Hä? Kyllä. Ai perhana. Ai perhana. Ai! Kipiä kävi tollanen. Älä nipistä, perhana. Okei, eiköhän... Eiköhän me olla sekoiltu tuossa nyt tarpeeksi. Mistä me päästään... Missä meikäläisen tunneli oli? Se oli jossain täällä. Onko sä blokkasit se. Mä onnistuin blokkaamaan sen tunnelin. Hienoa työtä. Täällä. Ah, dale. Tätä la la, dale. Salsa teekuilla, dale. Kyllä, just näin. Mitä ei hiivettä? Mä en tiiä. Okei. Rauhamaa. Muuttu taas sekoiluksi. Hengitä syvään. Ja syö tätä! Ei jumala, se oikeesti teki damakea. Hupsista, noin ei pitänyt rehellisesti sanottuna käydä. Kun yleensä se on tehnyt niin vähän sitä vahinkoa, niin se ei ole lähellekkäritten tapaan. No tällä kertaa näköjään riitti. Senkin riitti. Onko minä muuten lasia yhtään mukana? Ei tai olla. Yksi timantti. Timantti, se on niin arvokasta. Se on niin arvokasta, mä voin tehdä jopa näin. Sitten kun tuossa maassa mä voin... Okei, se tuli pois siitä. Okei, timantti, mä en tehnyt mitään. Näin. Okei, sä sait sen. Paljon, menetitkö sä expaa levua yhtään? 10 levua. Riittääkö tää saamaan niitä takaisin? Oota. Noin. Hyvää työtä. Oota pieni hetki. Okei. Onpa muuten moni maukkaan näköisiä vihreitä kiiltäviä radioaktiivisia marjoista varmaan saa viienen kään ottaanko vitti syy. Siis katopa, älä ota niitä, vaan katopa noita. Oota. Siis nuo perhana säteilee jotakin radioaktiivista säteilyä ja valoa. Siis siis tungepa suuhun tällainen, niin sä varmaan herräät sairaalassa, että sä kuole siihen. Perhana Minecrafti, tää opettaa, että kaikki marjat on turvallisia. Chernobylin XP-marjat. Kyllä, siis sä meet hankin kaivokseen mainaamaan, jos ei kukaan aikaisemmin käynyt. Sä löyt jotakin hemmetin kiiltäviä vihreitä marjoja. Mitä sä teet? Mä kasvatan lisää näitä ja tungen naamaan. Tää on erittäin looginen peli. Koska nähnyt mitään näin aukotonta logiikkaa. Voittaa jopa nää repuut. Tungetaanpa repuun sisälle pienempi reppu, niin me saadaan siinä enemmän tavaraa kuin sinne pienen reppuun. Sitten ukko kantaa aivan saakelisti jotakin puulankkuja ja rautaa. Ukko kantaa niinku 64. Siis katotpa tätä seinää. Tää kaikki oli sun housujen vyöllä todennäköisesti. Housujen vyöllä tällainen seinä! Sitten, siis, ja nyt kun katsoo tätä ukon vyötä, eli missä nää sun tavarat, niin mulla on niinku 2 hakkua tällä vyöllä ja 1 miekka ja tällainen lennokki. Oikein iso hieno lennokki, kato kun menee selkään. Tällainen on meikäläisen vyöllä. Mitä muuta. Sitten mulla on tällaisia ihme taikaskrolleja täällä vyöllä ja sitten näitä ihme marjoja 25 kipaletta. Mulla on puulankkuja, miekkaa, pikkiä ja sitten noita taikoja ja sitten leipää, 41 kipaletta. Tuli muuten mieleen, että onkohan näillä Minecraft-hahmolla joku sellainen ahmimishäiriö. Meinaan, katoppa tätä yhden marjan kokoa. Katoppa tuon marjan kokoa, tai nuten marjan kokoa tuossa. Katoppa. Sitten katoppa mua nytte. Mä vean niitä naamaan joku 5 sekunnissa tahilla. Näillä jätkillä kun ahmimishäiriö perhana, kun nää tunkee tämän kokoisia marjoja suuhun. Niinku 5 kipaletta. Siis normaali ihminen tukehtuis tähän perhana. Sitten vettää kokonaan sen leivän kerran. Että mulla on nälpä. Mulla on nälkä, Petteri. Saisinko leipää? Riittääkö siivu? Ei missään nimessä. Mä annan koko leivän perhana. Otat sä voita sen leivän päältä tai makkara tai juusto. Mikä se sellainen on? Mä tungen sen kuule kokonaisena suuhun. Onko mulla muuten leipä, jolla mä voin havainnollista? On, kattokaa.
kokonainen leipä. Tätä ei ole perhannassa leikattu mistään kohti. Joo, mulla on pikkuinen nälkä, kuten huomattu. Mulla on pari palkkia hävinnyt. Vähän tekisi mieli jotakin syötävää. Mitä mä syön? Om, jom, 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 jom. Koko perhana leipä menee mun kurkusta alas nyt. Sekunnissa. Alle sekunnissa. Tää peli on järjen huippu. Jep. Kun haluat järkevää tekemistä, älä pelaa Minecraftia. Mutta kaikkeen muuhun pelaa Minecraftia. Tosiaan. Tiedätkö mitä? Seispa tässä. Katsopa, on kyykyssä. Katso sitä arkun, sitä, mikä tuo valkoinen homma, missä se avataan. Katsopa sitä tarkkaan. Tämä homma ei mennyt ihan niin kauan, se olisi pitänyt mennä. Epäonnistut. Perhana, tää peli on rikkinäinen. Senkin Taliban. Tiedätkö mitä? Kato mun silmi, jätkä. Kato mun silmi, äläkä blokkaa mun hienoa käytöä. Kato mun silmi, tiedätkö mitä? No. Tiedätkö mitä? Hulululululul! Olololololol! Älä perhana! Nyt on mun tilaisuus. Älä tovakin, tovakin, dova, dova. Okei, sä pääst pakoon. Okei, myönnän tappioni tällä kertaa. Älä yritä tappaa. Kyllä perhana. Joo, eiköhän me voi lopetella tää video tähän tällä kertaa. Toivottavasti nautitte tämän videon sekoilusta. Ja jos piditte videosta, muistakaa tykätä tästä videosta. Jättäkää sitä kommenttia alas. Ja ennen kaikkea, muistakaa tilata kanavaa. Just näin. Ties, pidet puhetta, se on Glyffi. Moro!